ollaan keritty tekee yhtä sun toista ja yhtä toista ja meillä on aika pitkä historia yhdessä, ollaan tavattu ala-asteella ja se on oikeastaan myös se sen takia ainut vakava asia, mistä me ollaan haluttu puhua, niin on nimenomaan kiusaamisen vastustaminen, koska taas meidän kohdalla niin se olisi tarkoittanut sitä, että jos me oltais kiusattu toisiamme siellä kouluikäisinä, niin meistä ei olisi ikinä tullut kavereita, eli toisin sanoen ei olisi olemassa duutsoneita tällaisina kuin me nyt ollaan. Ja sen takia me halutaan myös haastaa teidät, kaikki nuoret, jotka salibändiä harrastaa, niin tähän mukaan. Se on lupaus siitä, että minä en kiusaa. Muistaa se, että pelikentällä, niin siellä saa olla totista ja taistelumeininkiä. Kentän ulkopuolella on kavereita. No joo. Salibändin MM-kisat 2020 Helsingissä. Nähdäänkö meidät katsomossa? Ei missään tapauksessa, koska meidät nähdään kentällä siinä vaiheessa, että jos mietitään maailmanmestariin vastaan tälleen suoraan puskista, kylminä hyökätään kehää, hävittiin vaan 6-2, voi sanoa, että pelkkä katsomapaikka ei riitä. Ei, se on nimittäin, se on kentällä. Täällä on pari maaliahnasta kaveria, niin ihan vaan maajoukkuevalmentajat tiedoksi. Ja pelaajille erityisesti, niin kannattaa ruveta omasta paikasta taistelemaan, nimittäin tää tulee aika kylmää kauraa siellä. Joo, ja Suomen kansalle niin kannattaa varata vähän pitempää joululomaa, torilla tavataan sitten. Näin on.